Morjesta, tervetuloa kanavalle. Täällä on mennä maistelemaan Subway uusia keksejä, mitä on tullut semmoset oikein pitkät. Tästä tulikin sitä, toinen oli keksi ja toinen oli churro. Maistellaan. Tuli suklaakastike mukana churrona. Churro maksoi 3,5 €. Ja keksi oli 5,5 €. Ihan semmonen hyvä kokonaan se churro. Täytyy sanoa. Nyt se menee aika lölle. Joo. Onko hyvä? No. Mulla on vähän se flunssa. Mä en kauttaa silleen hirveen hyvin maista. Ei se kyllä kauhean hyvä oo. Mun mielestä. Vähän kuin taikinaa vaan. Joo. Ei ole kauhean paha, mutta en nosta suutesta. Mutta suklaa jää hyvä. Seuraavaksi sitten keksi. Aika iso keksi näytö vähän. Oh, on iso. Pehmeä. Niin kuin kuuluu. Tämmönen. Joo, okei. Okay. No mun mielestä keksi pitäisi olla kova. Niin semmonen... Ei, yleensä semmonen sitkeä. Mitäs maistuu? No. Mä sanon, että jos olisit kova, niin pistäis jääkaappiin. Niin... Mä sanoisin, että jos olisi valkosuklaa, nää... Suklaahiput on taas täydellinen. Että tää, no, ei tää nyt pahaa oo, mutta jos olisi valkosuklaa tämä juttu, niin... Joo. Mä sanoisin näin, että Subways ne keksit on muuten aika hyvät. Ne tavalliset keksit. Ne on hyviä. Tää ei mene jatko. Churro 3/10. Tämä on 4/10. Että en nosta uudesta. Mitäs sinä? No ehdottomasti ostan uudesta, jos se tulee valkosuklaa, mutta churroa en kyllä ostaisi uudestaan. Joo, tämmönen video sitten tänään. Kiitos kun jaksoit sitä katsoa. Se on moi.